Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Nyt ollaan tässä Jyväskylässä. Me kävi Motonetista äsken hakkeen pyyhkien sulat ramiin ja vaihoin ne. Ja olihan nuo vanhat aika huonossa kunnossa, niin joutuihan ne vaihtamaan. Makia kun vähän näkee eteensäkin nyt niin sateellakin. Nyt lähdetään tekemään ramilla pikku keikka. Mennään hakemaan romukuorma tai romurenkaita ainakin. Ja viedään ne pois. Eli pientä bisnestä ramilla tienaamaan. Mut joo, eikä siinä. Lähdetään ajelemaan Uuraisia kohti ja haetaan tavarat kyytiin. Pienen pieni työmaa, no renkaat oli täynnä multaa, osa oli täynnä vettä. Ja ihan ei jaksanut nostaa tuohon lavalle niitä, niin suunnitelma on nyt, että perutetaan tuohon ja pyöritetään lavalle. Oi voi, jäin tuohon bingoon sitten kanssa ihmettelemään ja sieltä superkierroksella 150 euroa voittoa. Kävi aika mukavasti. Nyt lähdetään edelleen Jyväskylään, käydään heittämään nuo renkaat kierrätykseen ja sitten varmaan pikkuhiljaa kotiin päin. No niin, nyt ollaan tässä kierrätyspisteellä ja täytyy vähän miettiä. Tuossa on ne rengaslavat, saanko mä yksin niitä tonne noin. Mä varmaan kun mä peruutan siihen, niin mä saan ne työnnettyä. Katsotaas. Oho. Onneksi toi ton korkeampi, niin saa aika hyvin puoteltua ne alas siitä. Nää on tämmösiä tosi sepoja. Nää oli vielä aika painavia, kun siellä oli multaa jonkin verran sisällä näissä, niin painaa ihan pikkusen. Mut joo, tässä nyt ei. Tää oli itse asiassa vettä täällä, tuolla toisessa oli sitten multaa, mut. Ja siitä voi vähän kahtoa kokoa. Toi on ramin 22 tuumainen vanne ja mitä se nyt sitten renkaan kanssa on. Niin, nää on vähän isompia. 385, 65, 22,5.
Oho, lava on tyhjä. Tän on se joku roskapussi. Täytyy tää huomenna. Huomenna käy pesemässä koko auton. Niin, niin. Jospa se siitä. Näyttää jotenkin söpöltä nyt, että on 22. Näitten kuorma-auton renkaitten vieressä. Ai voi. Montaa tommoista, että ne lavaa mahu.